Tervetuloa Tappavat salaisuudet -ohjelman pariin. Tässä jaksossa tutustumme mieheen, jonka jääräpäisyys johdatti synkille ja yliluonnolliselle teille, ja tätä kautta pelasti useita ihmishenkiä. Tommi Ville Peränpohja työskenteli isänsä päivittäistavaratehtaalla Saarijärven ja Äänekosken rajalla. Vuorot olivat pitkiä, ja yövuoroja siunantui liiankin usein. Useimmilla työpaikoilla tarjotaan kahvia, duunareiden piristämiseksi, mutta vanhan kansan kristittynä Tommi Villen isä uskoi, että kahvi on myrkky ja ei sallinut sitä työpaikallaan. Isänsä kunnioittaen Tommi Ville ei koskenut kahviin, tai ainakaan isänsä nähden. Peränpohja oli nähkääs hyvin riippuvainen kahvista, ja hän oli lopulta epätoivoissaan dipannut kahveja päivittäistavaratehtaan omiin tamponeihin ja työntänyt ne sisuksiinsa, jottei tulisi kofeiinin puutteesta julmettuja päänsärkyjä. Jotkut voivat sanoa tätä nokkelaksi, mutta oli siinä myös haittapuolensa. Jatkuva suolistokahvi sai Tommi Villen elimistön vähän väliä sekaisin. Kivut kasvoivat pikkuhiljaa. Eräänä päivänä hän pyörtyi ja alkoi näkemään harhoja. Hän kolautti päänsä ja hänet kiidätettiin nopeasti sairaalaan. Hänet leikattiin heti ja vietiin röntgeniin. Röntgen kuvissa saatiin selville jotain varsin ihmeellistä. Kotonaan Tommi Ville sai sähköpostilla tulokset, jotka saivat herra Peränpohjan sanattomaksi. Lukuisat kahvitamponit olivat tehneet hänet raskaaksi. Kyseessä ei ole tavallinen raskaus, sillä raskaus jotenkin aiheutti poikkeuksellisen paljon sisäistä verenvuotoa. Herra Peränpohja vietiin sairaalaan uusiin tutkimuksiin, jossa alettiin tutkia hänen aivoja ja turvauduttiin myös hypnoosiin. Mikä oli se päivä, kun kaikki sai alkunsa? Tommi Ville puhuu tallentimelle hypnoosin vaikutuksen alaisena. Minä näin mökkini, Karstulan mökkini. Hirveä paikka, mutta kiva mökki. On talvi ja on keskiyö. Taivaalta tulee kirkas valo. Olen utelias ja menen valoa kohti. Yhtäkkiä olen avaruusaluksen sisällä. Minua pelottaa. Vittu kun pelottaa. Alus menee kohti Amerikkaa. Minua pelottaa vielä enemmän. Tämän tarinan jälkeen Peränpohjalle tehdään uusia tutkimuksia. Valheen paljasti näyttää, että herra puhuu totta. Ja lopulta verinäytteessä DNA:ssa havaitaan mutaatio. Ja tätä uutta mutanttiketjua tarkkailleen katsoen huomataan koodi. Alkiosta otetaan myös näyte. Molempien koodit paljastavat lapsen isän, joka ei olekaan mikään ulkoavaruuden olento, vaan kalifornialainen hakkerimielenosoittaja Dilbert East. Dilbert East oli lähettänyt ympäri maailmaa hänen itsensä tekemiä tamponeja, joista osa eksyi Peränpohjan isän tehtaalle. Tamponien tarkoitus oli aivopestoja hedelmöittää kaikki naiset. Aivopesua Trumpia vastaan ja hedelmöitys oli tarkoitettu alkaa vain etelän alueella lämpimässä, kuten Texasin alueella. Mutta Dilbert ei huomioinut muun muassa saunaa, että kuinka muun muassa sauna vaikuttaisi. Ja muun muassa Tommi Villen vauva on saanut alkunsa saunan lämmöstä. Tamponit lopulta jäljitettiin, ja vastaan tulee yhä useampi ja useampi tapaus, joka leikataan ja tutkitaan Dilbertin tamponien takia. Alkaa suuri tutkimustyö. Poliisit eri maissa jäljittävät tamponeja ja koittavat saada selville, että mikä oli Mr. Eastin yhteys avaruusolentoihin. Lopulta East saadaan kiinni, ja häntä kuulustellaan monta päivää. Lopulta hän kertoo kaiken. Kyseessä ei ole avaruusalus tai toisen planeetan olennot. Minulla on vain liikaa aikaa ja rahaa. Halusin vain jättää jälkeni tähän maailmaan. Aivopesu median kautta on niin nähty, joten otin haasteena pestä sisäisiä kanavia pitkin. Alukseni oli vain isoilla valoilla varusteltu heliumlaiva, jolla seurasin niitä tamponien omaavia, joilla ei ollut kohtua. Muun muassa Tommi Villen kohdun asennus ja sen hedelmöittäminen
oli hauska juttu. Tarina levisi mediaan ja ympäri maailmaa nopeasti. Tampoonit, ilmalaiva ja muut Dilbertin suunnitelmat saatiin hävitettyä. Ja herra East sai elinkautisen. Mutta herra East kuoli vankilassa jo seuraavalla viikolla, kun yksi hänen raskausuhreistaan, lieksalainen vesirinkelikauppias Niko Potunteros, päätti kostohedelmöintää Eastin. Jälkikäteen, kun katsotaan tätä tapausta, niin yhden kahvia vihaavan kitupiikin ja sitä liikaakin nauttivan jääräpään ansiota on se, että kun palaset loksahtavat yhteen, vaikka palaset tässä tapauksessa olivatkin kahvitamponi ja perseenreikä, niin joskus tällainen yhtälökin voi pelastaa monia siltä, että kalifornialainen hakkeri pääsee aivopesemään ja pakkoraskauttamaan ihmisiä. Sen pituinen se. Seuraavalla kerralla katsomme, mitä ähtärissä pandat saavat aikaan, kun heille annettiin...